Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa! Digimon World Next Orderin pari. Minun nimeni on Rimpula. Tänään onnenne tulee ovelle. Ja tänään se lähtee pois, okei. Käydään puhumassa ihan ekana Piedmonille, koska minulle on sanonut. Se Skullcremon kävi lähellä. Olen saanut semmosen ohje, että kannattaa vähän käydä pelaamassa täällä venäläistä rulettia. Minä olin odotellut sinua. Jos sinä masteroit minun illustraatiomagiikkatekniikat, niin sinä voisit osata vähän lakikoinseja ja vähän muutakin, mihin sinä et uskoa voisi. Mutta missä kaikki olisi hauska siinä? No mullapa oli idea! Anna minun käyttää sinun partnereihisi maagisia eksperimenttejä. Jos sinä annat, niin sinä saat jo osaa minun lakikoinseistani. No miten se ois? Antaako sinä minun hoidella vähän asioita? Mä en luota suhun, mutta koska me vasta aloitettiin, eli toisin sanoen olemme sinänsä vasta tallentaneet, niin katsotaan, mitä sä teet mun Digimonelle. Jos sä pilaat mun Digimonit, niin mä hakkaan sut, ja sen jälkeen mä otan tallennuksen alusta. Joo, sovitako ne? Tämä käy. Minä vaan roitan sinua. Täällä ei ole mitään vaarallista, mitä ikinä tapahtuukaan, mutta minä en voi palauttaa asetuksia. Joten ehkä sinun pitäisi tallentaa! On parempi tallentaa kuin olla varovainen. Antaa kokeilujen alkaa! Sinä olet rohkea, eikö vain? Hyvä on. Kuten sanot, niin aloitetaan. Valmiina! 1, 2, 3! Vah, mitä tapahtuu? Sinun partnereidesi paino laski 10. Okei. No, sehän oli kiitossa. Otapa tästä 500 lakikointissa ja maksuksi. Okei, semmoista tapahtuu. No niin. Minun täytyy valmistautua. Tulee takaisin huomenna, jos uskallat. Tosiaan, kun tää saattaa tehdä ihan hämäriä juttuja meille. Mutta pitää kerran päivässä käydä puhumassa sille, niin tänään se laski meidän painoamme. Hyvä, ei ole mitään. Ei meidän tarvi sen vuoksi mitään tallennuksia ottaa alusta. Se on vain paino, ei siihen kuole. Mut joo. Minä olen Skullcremon. Se on cool juttu, ei. Paitsi mitä asia sulla on? Rimpula, tämä on aivan ihmeellistä. Minä en halua jotain. Joo, minä olen mennyt ulkona. Lapset pakenevat itkeekö? Joo. Minä olen melko pelottava. Se on cool juttu. Joo, se on pois. Elikkäs meidän täytyy nyt sitten reenata meidän Ritsimoneja. Ja sit meidän täytyy vierasta. Eiks jää? Yeah. Mitäs täällä on? Laboratorio, ensimmäinen kerros. Antivirus-ohjelma Researchaus toimii hyvin. Minä uskoisin, että sinä voit odottaa suuria asioita. Okei, semmonen homma. Sellainen homma. Selvä. Mut tosiaan, me ei voida sitä Devil Chipia syöttää Limpulle. Se on nyt liian myöhäistä, niin täytyy vielä odottaa, että Limpukin kuolee vanhuuteen. Tulepa takaisin huomenna. Tule takaisin huomenna. Kynde. Ja tosiaan minua on kovasti neuvottu siitä, että mun täytyy sitten näitä evoluutiotavaroita pitää hommata ja pitää vaihtaa niitä Antylamonin kanssa, niin se kertoo meille sitten suoraan näitä vaatimuksia, että miten me saadaan tietty Digimon, mutta niin. Suuri ongelmahan mulla on aina vasta tullut siinä vaiheessa, kun pitää Mega saada, niin kun varmaan mä enemmänkin siihen asti sit odotan. Sitten kun me saadaan Ultimate, niin ehkä mä sitten vasta, paitsi jos näyttää todella huonolta, että ei millään meinaa saada edes Ultimatea, niin sit mun täytyy kyllä nyt. Täytyy ne siihen sitten noin sijoittaa, mutta sitten kun me saadaan Ultimate, niin sen jälkeen on hyvä ainakin. Siinä vaiheessa on varmasti erittäin hyvä homma, saa valmiiksi availla niitä tietoja, että miten me saadaan muutettua. Mutta anyway, nyt koulutetaan, odotetaan, että Limpukin elämän kaari alkaa alusta. Se tapahtuu, se muuttuu. Motivation car! Gentleman!
Tentomon sama. Hyvä päivä, minun nimeni on Tentomon. Joo, hyvä homma. Minun nimeni on Tentomon, ette ehkä tienneet, että... Sukkinaruto. Joo, käydäänpä sitten ihan ensimmäisen apua, mulla menee kuolet. Jaha, ai, päivä. Hyvää työtä. Loistavaa. Loistavuutta. Woodmon Bomberna nimi on Woodmon. Kuulostaapas nyt tutuilta evoluutiovaihtoehdoilta. Katsotaanpas. Hyvää päivää. Jokaisella meistä ei ole enää edes 7 meistä. Susta ei Woodmonia muutu. Susta muuttuu Kabuterimon, Redwegiemon tai Bombernanimon. No ei haittaa, että Bombernanimo on kaikkein kauimpana noista, kun mieluummin mä haluan susta jomman, kun mä näen sitä. Ehkä Kabuterimo on oskiva, mutta katsotaan mikä susta tulee. Ja tosiaan me nyt jo nähdään niin kuin tässä evoluutio näitä, että mitä me vaadittiin, niin ei meidän tarvitse tota noin. Ei tarvitse siihen silleesti. Aika helppo kuitenkin on saada champion tasoiseksi Digimon. Eli käyrysin, me kerätään staminaa 500. Näin on. Stamina 500, niin hyvä tullu. Älä sinä ikinä menetä omaa päätäsi, poika. No puhutaas vielä tällä antona monin. Minä olin päättänyt näyttää sinulle vähän niin, että miten ne asiat on. Minä annan valon sinun tiellesi, kun sinä ei digivoluutiota yritet tehdä. Minä haluan vähän näitä digivoluutioesineitä. Minä olen Antula, mun tietämyksen mestari. Minä kerron sinulle asioita. Joo. On vähän epäselkeitä digivoluutio, kun on liittynyt näitä chimpukalla. Eikö sinulla ole digivoluutioesineitä? Sinun täytyy treenata. Mut joo. Selvä, täytyypä sitten. Hei, mitä sulla olikaan äsken? Tuleeko siellä tsekkaa, että mikä päivä nyt on? Tänään ei ole treenausbonusta sunnuntaisin. Niin. Sunnuntaisin ei ole treenausbonusta, eikö se ole ihan pöllystä? Jarr! Häh? Arrestaradramon spesiaali sunnuntaiharjoitus. Inkreassa partnereiden skillejä vähän. Oh yeah! Sainko se sen? Onko se... Tässä se liitetti ihan sama. Okei. Treeriraroriraara. Levätään limpulla. Chimpukka jatkaa hommia. Chimpukka treenaa. Ja juo rommia. Antais vähän wisdomia lisää. Eikö niin, kun meidän stamina piti kerätä. Äläpäs yritä, kulle aivo sanoa, että hei, tehdään ihan muuta kuin mitä. Ei saa unohtaa asioita. No ehdottomasti ei. No tässä ei kestä kauan saada toi 500. Sen jälkeen me ei tiedetäkään, mitä me vaadittiin. Paitsi voittoja. Voittoja vaatii. Väsittääkö vielä limppua? Me väsyttää. Saa kerro. Poikakin on ihan sitä mieltä. Voi saa kerro sun kanssas. Mites tässä nyt näin kävi? Mä oon, se on 500. Sitten. Sitten. Ten. La. Sitten me voitais vaikka nostaa toi speedin 400. Me ei tiedetä paljonko Kabuterimon vaatii nopeutta, mutta Bombernanimon vaatii ton 400, niin ehkä me sattumalta saadaan Kabuterimonillekin sitä ihan hyvin. Sitä paitsi meillä on jo keypointseja tarpeeksi anyway. Eli joo, ei meidän... Siihen nähden meidän ei tarvisi enää treenata, mutta kyllähän me pitää saada kävikin mut vahvemmaksi, niin siihen nähden kyllä. Usko pois. Usko, toivo, rakkaus, seksiseppo on kova seksipakkaus, joo. Ruokabonus on ihan voimassa, no niin. Selvä homma. Ruokabonus on voimassa, niin pistetään sitten viisautta. Vaikka välissä sittenkin. Joo, näin me teemme. Herra Jumala, limppu, sä väsyt nopeesti. Etkö sä vois vaan suosiolla kuolla vanhuuteen? Koska se olisi aika hyvä juttu. Tämä vähän vaikeuttaa nyt meidän treenaustamme. Erittäin kovasti vaikeuttaa meidän treenaustamme. Bla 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 bla. Mitäs vähän treenataan teille sturaikkivoimaa? Eikö HP ja speedia? Sitä seuraavaksi.
Rahittakana. Hopeta ja speedia. Miksi mä en syötä nää limpulle, kun ei se voi treenata, kun se on koko ajan väsynyt. Haikkone. Haikkone. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Tapetaan. Na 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 na. Voi että kun on ihan hirvittävän hyvä. Maukasta ois, ei vaan ollut lisää ruokaa. Ja hirviästi tarvis ruokaa. Sinä oot kova syömään, mutta ota tosta. Nam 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 nam. Hyvältä maistuu, mutta väsyttää ihan sairaasti. Olitteko te molemmat aika väsyneitä? No okei, no levätään nyt. Levätään sitten. Hyvä yötä. Nukukaa huonosti. Kiitos. Sinun partnerisi ovat digimoneja. No nyt se alkaa. Ai saakeli, kun tuntuu ihan hirvittävän heikolta. Mitä minä en oikein voi tehdä? Syöttekö liikaa? Joo, se on ihan liikaa. Sitä se tehtää kuule. Joskus seuraamuksia kannattaa tarkistella valmiiksi. Että vältymme tällaiselta ikävältä tapaukselta. Oi, pylly. Voi on pyhä hieman. Treenathan! Blablabla. No siis, kyllähän se tiin. No ihan kyllä, kun minä kuolen vanhuutta. Minä kuolen ihan työn vanhuutta. Ihan hirvittävä juttu. Aivan kamalaa. Kamalaa. Mitäs käydään keräämässä Tsimpukalle voittoja? Hahahaha, ennen kuin limppu kuolee vanhuutta. Hahahaha. Olisiko se hyvä idis vai olisiko se huono idis? Se selviää. Ei missään jaksossa. Energy ball. Energy ball. Energy bullshit. Bayou Fjordu. Bayou Fjordu, eikö se on hieno homma, okei. Okay. No niin. Tehdään näin. Käydään taistelemassa. Onko hirviä kun kamala, kun on hirvittävä olo ihan hirvee? Älä mässytä vaan, nyt mennään tapetaan kaikki. Kun aivan hirvittävä heikko olo, en minä voi kestää tällaista enää. Voi jumalauta, minä lennän täällä. Minä alkaa kriipi, kun minä tällalla tuun kohti keskellä yötä. Kato nyt, kun minä olen ihan kriipiä, kun minä olenkaan kriipiä. Tapetaan kaikki. Voittoja, ei ihmisiä lainkaan. Sotarummut voitoille soi. Voittoja. Äkkiä nyt on kiire. Numemon sama. Mitä jos tapeltas? Taistelu! Da-da-di. Jos. Sinne meni. Järkeä. Tytytytyty. Väsyttää ihan hirviästi. Ei sua voi aina väsyttää. Mua väsyttää ihan hirviästi. Kato konduktorille mun. Haluun nukkumaan. Käydäänkö viemässä tää tonne jätkälle? Sille ihme jätkälle. Tiedättehän te sitä ihme jätkälle, sille jätkälle. Kun väsyttää niin ihan hirviästi, niin ei kyllä, ei niinku ihan mielellään niinku. Ja niinku ihan mielellään, en haluais tehdä tätä. Kävisikö jos me ei tehtäis nää? Olisko se yhtään niinku mitenkään hyvä idis? Olisko hyvä idis? Hei, limppu, rauhoitu. No minä olen kyllä sitä mieltä, että poliittiselta näkökannalta katsottuna uni olisi nyt paikallansa, jotta minun poliittinen aivonpuoliskoni toimisi poliittiselta näkökannalta. Tarkasteltuna niin kuin viisaasti, ohili. Koska ehdottomasti tarvitsemme minun poliittista aivotyöskentelyn voimaa, niin Herran Jumala, nyt on väkivaltaa ilmassa. Digidigidin. Gaaaat! Saa kyllä turpaa, saatteko te kerran haluta. Taistellaan! Me taistellaan nyt ja aina vaan! Jos! Jos!
Mitä sä limppu duunaat? Yksi kysymys, mitä ihmettä sä duunaat? Sokota! Järso! Jättä soo! Järnä, jatkete ikko! Hyvä löysin pukka, mikä sinä olet. Hitto! Noin. No siis poliittiselta näkökannalta katsottuna oikein loistava suoritus, ettenkö itse sanoisi. Anteeksi teitä väsyttää, mä tiedän sen, mä olen huono kouluttaja ja kaikkeen, mutta kun... Eikö voidaan mennä? Oi itsekö väsyttää? Voi mä tein treenausfeilureita, mutta ei voi mitään. Hetkinen. Eikö se jätkä ookaan täällä? What? Onks mä nähnyt unta? Se jätkän piti olla täällä. What? Eikö, onks tää väärä paikka? Eikö mä menin väärään paikkaan? Mihin ihmeeseen mun piti mennä? Se näytti ihan tältä se paikka. Voi jumalauta. Mut nyt kun mä mietin, niin eihän, ei se ollutkaan vissi ihan tää. What? Okei, mä oon nyt vähän sekaisin, mutta... Oli mitä oli, niin... Tota. Pysä tähän leiri pystyyn. mitä täällä tapahtuu? Voi hyvän aika, mä oon nyt asiaa sekaisin. No okei, joo, anteeksi. Me olemme väärässä paikassa. Pitääpä katsoa, mikä tämän paikan nimi on, kun ollaan täällä. Ollaan nukuttu. Oho, me ei olla edes telttaa korjattu. Powerplant 2. Ei se kyllä tän niminen ollut. Mä oon kyllä ihan väärällä tien. Nyt se kuolee! Oi, että kun oli ihmeellinen seikkailu teillä. No totta puhut. Bling bling bling. Älä masennu. Minä masennu sun puolesta. Okei. Kokoroni paatuna o omoi. Paatuna. Minä olen oja. Paatuna. Paatuna. Paatunaks. Hei, katos, otetaas tää. Valitettavasti meillä on Tsukaimon jo ollut ja minä haluaisin Tsukaimoni, mutta ei Tsukaimoni oteta. No, otetaanhan tämä tästä. Blim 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 blim. Muna kehittyy! Megon! Mega Supermoni! Blip! Pojo! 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 Montaks pojoo? 10 pojoo. Se nimi on Lippu. Uu? Selvä, saimme Oikoralitin kaupunkiin. Seuraavaksi ehdottomasti, ai niin, meidänhän täytyy, mitä me tehdään ekana, niin syötetään Limpulle toi Devil Chippi. Olemme aika paholaisia, kun me sellaista teemme, mutta sitä se elämä teettää. Olepa hyvä. No sehän otti sen suosiolla. Life reduced. Noin, nyt niiden pitäisi olla lähempänä toisiansa ikiensä kanssa iän. Tai silleen niinku... Tai siis niinku seuraavassa elämässä sitten. Joo, okei. Okay. Ehkä saattaa vieläkin heittää yhdellä päivällä. Mahtaakohan olla näin? No, kuitenkin. Niin. Toisaalta, jos me syötetään sille toinenkin, niin sittenhän me voidaan... Jos se menee taas sit nurinpäin, niin sitten me voidaan seuraavaksi syöttää tsimppuja. En mä tiedä, antaa olla. Kyllä se nyt tuolla yhdellä menee. Selvä, haetaanpa sitten päivän vehkeet. Oletteko te ikinä hakeneet päivän vehkeitä? Terve, terve! Tässä on sitä varraa. Hyvästi. Hyvästi. Mut joo, tästä meillä alkaa semmonen treenausurakka oikein kunnolla sitten, joo. Katsotaanhan milloin päästään taas seuraavaksi seikkailemaan. Minua on tosiaan varoiteltu, että seuraava päätehtävän taistelu tulee Bospatle niin tulee olemaan ihan sairaan vaikee. Et mua nyt vähän huolestuttaa sitten, että miten me säästä selvitään, mutta ehkä me joku kaunis päivä saatetaankin selvitä siitä. Hahaha, että selviä. Terve, terve, minä olen sinä. Hyvä päivä, minun nimeni on Pylly. Ei, älkää riidelkö. Te olette hyviä ystäviä. Eli ei riidellä. No minä siis poliittiselta kannalta katsottuna tarkasteltuna kyllä minä voisin sanoa, että ei tästä mitään tule.
Tämä on aivan toivoton tämän minun partnerini. Patuna. Kairas korjaa teltta. Sen jälkeen saunulta, eikö sen jälkeen treenata? Moro, mitä jätkä? Onko se teltta jo mesen? Voi jumalauta. Ole hyvä. Siinä on. Noni, sitten. Äkkiä reenaamaan. Reenataan ihan hulluna. Ihan hullusti. Hullunkurisesti. Sti. Kato, ruoka. Saa, kero. Joo. Okidoki. Mitähän pistät täs? Jos mä vähän simpukalla tasapainotan näitä. Näitä. No en kyllä tiedä, nyt sulla on kyllä ihan nämä, niinku mitenkä sun stamina voi olla isompi kuin sun strike, vaikka me olemme koko sinun elämän kaarisi aikana. Olemme aina tuohon strikkiin perustaneet voimassa. Kuule, lisää sitä strikkiä ja vähän äkkiä. Ja limpulle laitetaan. No siis. Laitaanko lisää viisautta, kun sun viisaus ei oo hirveen iso. Aika laitaan MP:tä. Na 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 na. Joku! Nyt lippu kehittyy! Wohoo! Voi pojat! Pojo mun kehittyy! Takaa mandiksi! Jees! Sitten meidän täytyy käydä lukitsemassa Tsukaimon niin kovasti, kun en haluaisi sitä lukita. Anteeksi, mä hiljaa. Vau, katon, kun on hieno! Kyllä, tervetuloa Vlaatia. Se Resort Districti Facilitytit ovat saaneet arvon suuremman. Hyvin treenattu. Kyllä tästä vielä Digimonit saadaan. Red Vegemon Digivoluutio, Infobonde ja Bombernonimo Digivoluutio, Info Victoreita. Selvä homma. Hyvä päivä, minun nimeni on Kurapuleomonni. Me saamme suurilla todennäköisyydellä, tai siis joka tapauksessa, kun tää on tarpeeksi vanha, niin me saadaan joko Kaputerimon tai Red Vegemon. Kyllä, kyllä. Ja tällä laitetaan Tsukaimon lukko. Biomo meillä on jo, on jo 100% mahdollisuus saada. Muut on ällää näyttää, mutta katsotaan. Tällä on kaksikin vaikeaa muotoa. Pistettäis kaikki lukkoon. Nämä lukkoon, niin me saatais jompikumpi näistä. Mutta sitä me emme tee, koska kyllä mä joku päivä haluan käydä kaikki muodot varmasti läpi, niin eipä siinä. Joo. Jopa joo. Jopas jotain joo. Jopa joo. Hyvä päivää, eikö joo. No, päivää vaan. Päivää. Noni, mitäs sitten? Mitäs laitetas? Ei vaan ensin sinä. Tuttakaa suomen. Eikö mä puhu jo sulle? Harikitte, tanom zo. Minulla on maailman paras muisti. Okei, pistetään wisdomia lisää. Tsympukalle pistetään. No siis. Otetaanpa HP:ta. Tahoo HP. Joo. Na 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 na. Excellencio, excellencio. Tätä puhut. Hiljaa se. Loistavaa, ettenkö sanoisi poliittiselta näkökannalta katsot. Hiljaa. Me puhumaan sen toisen tento mukaan, jos haluat politiikasta puhua. Minä en ikinä puhu politiikasta niin kuin, urani niin kuin ulkopuolella. Että minä olen nyt niin kuin vapaa-ajalla. Oot sä poliitikko? Olen minä poliitikko. Minä olen Suomen tasavallan keisari. Okei. Okay. Joo, minä olin punainen keisari. Sä et oo enää punainen keisari. Minä olin punainen keisari. Nyt minä olen entinen tasavallan, Suomen tasavallan keisari, punainen keisari. Okei, okay, se on hieno homma.
No niin, mitäs sitten pistetään? Vähän lisää wisdomia. Ja Sipukalle vähän lisää. Pistetään vielä kerran hopeita. Mennään samoilla. Sala tupla V. Muuttuuko se? Ei muutu. Kynde. Sitten me voitais treenata vähän strikkiä. Saadaan kaiken tosta yli ton 300 kautta 3 tonnin. Hyvä. Ja Chimpukalla laitetaan MP:tä. Kyllä. Kyllä tästä vielä digimoneja saadaan. Voi joku! Kyllä. Kynne. Hei, käydäks puhumassa Piedmonille? Eikö me vielä mennyt jo vuorokausi? Hyvä, kertokaa minulle asioita. Soo. Tuhma. Soo ja näytän peukkua. Soo. Ensin tallennetaan varmuuden vuoksi. Meidän täytyy käyttää meidän aikamatkustusvoimia hyödyksi. Se on tallennettu. Käydäs puhumassa sitten Piedmonille. Hei, onks teillä nää lääkkää? Kotsillaa! Onko ne lääkkää? No, syyväkö me? No niin. Marble paw, vipipaapa. MPtä ja strikkio! Joo, MPtä ja strikki, okei. MP ja strikki. Voi joku! MP ja strikki. Täytyy toitottaa niitä, että mä muistan. Ja kyllähän mä näen sitten, kun mä menen treenaan. Kyllä sinä näkyy, että missä niissä on. No niin, nyt mennään sanomaan Piedmonille käsipäivää. Minä olen Skullgrim. Mutti! Ptui! No niin, haluaisitko sinä? Joo. Minä varoitas? Joo. Että kannattaisi? Joo. Aloitetaan! Katsotaan mitä tapahtuu. Oho, olet rohkelikon johtaja. Valmiina YKK! Toivottavasti ei tapahdu mitään rasittavaa. Taas paino. Eikö nyt paino nousi 10? Joo, siinä on se 10 takaisin. Oli hyvä. Hyvä. Nyt täytyy valmistautua. Tule takaisin huomenna. Ohoho. Onko se triple rolli raisteeminen? Se on 100 €. Okei. Se maksaa 100 €. Jos löö sitä, niin mä otan 1000 tonnia. Sulla ei tarpeeksi. Aloitetaan nyt roll! 6 ja 4, se on 10. Sä saat 3 ja 3, se on 6. En minä ohjata toista 3. 6 ja 4 on 10. Additional rollia, kai 3 ja 3 on 6. Mitä sä haluut tehdä? Mä en edes muista sääntöjä. Joo, otetaan additional rolli, joo. Mä riveen, aloitetaan. Mä unohdin jo nää säännöt. Mä saan 6 ja 4, se on 10. Sä saat 3 ja 3 ja 2, se on 8. Mun totaali on korkea, kun mun totaali. Mä voitan. Sä menetit 100 €. Haista kakka. Haluatko sinä yrittää minun triple rolli dice gamea? Se on 300 €. Hyvä on, pelataan. No niin, se on 300, mutta jos sulla ei oo, no joo, sulla on tarpeeksi. Aloitetaan. Valmiina rullaamaan. Mä sain 5 ja 2, se on 7. Sä sait 2 ja 6, se on 8. No niin, mä rollaan uudestaan. Additional rolli. 5 + 2 on 7, vastaan 2 + 6 on 8. Mitä sä haluut tehdä? Otetaan additionaalinen rolli. Okei, kato taas. Mä sain 5 ja 2 ja 4, se on 11. Sä sait 2 ja 6 ja 6, se on 14. Kummallakaan meistä ei ole repdigittäjä, mutta sä sait isomman, joten sä voitat. Sä sait 300 €. Okei. Niin on vielä spunnut mä oon ihan. Katsotaanhan myöhemmin mitä muilla. Aina välillä pitäisi muistaa katsoa, että mitä asiaa näillä edes on näillä kaupunkilaisilla. Tai ihan vaan muistutukseksikin katsoa, kun saatan välillä unohtaa. Ennen merkityksen, mutta joo, mennähän nyt.
Tarvitsemme kovasti treenausta. Mut joo, eikö hei, mamma mia. Käydäs nyt vielä, eikö mitä mä teen? Täältä voidaan katsoa. Historia. Elikkäs meillä on patamoni ja biomoni tällä hetkellä, täydelliset tuota noin, näin, you know, joo. Mutta nytten sitten voitais vähän vielä strikea nostaa lisää. Se on kohti Hakmonia, okei. Okay. Nää. Joo, okei. Okay. Tämä käy. Tammakau. Harikitte, päkäpönkää. Sturaikkia. Sturaikkia nostetaan ja sitten Tsimpukalle nostetaan tuota MP:tä. Näissähän oli kyllä, niissä on ruokabonukset. Let's go! Let's do this! Voimaa! Ja nyt se kehittyy! Oh yeah! Togomon! Shinka! Raa! Patamoniksi! Meillä on Patamon! Katsokaa, kun se on niin pieni ja soma ja söpö! Mitä helvettiä sinä sen... Ei, se on kiroileva Patamon. Mitä helvettiä, on hiljaa se mieltä söpö. Sinä on ihan sakini höpö. No niin. Seuraavaksi me opettelemme sitten, että tässä perheessä ei kiroilla. Me olemme asiat. Me ei ole mikään perhe! Eikö? Eikö me olla teidän miehestä? Teidän mielestä mitään perhettä? No ei tosiaan. Mulla on paljon parempi perse kuin sun. Hei! Limppu hiljaa. Okei. Okay. Joo, katsotaanpas. Voi jumalauta. Voi jumalauta, mitähän tässä nyt mukaan treenas? No ihan ekana me voitais kyllä käydä kattoo sun muodot. Se on varmaan ihan hyvä idis. Katsotaanpaas. Hyvä päivä, minä olen sinä, sinä olet minä. Katsotaanpas. Täältä me ollaan saatu jo Vedramonni ja Grolmonni. Joten me lukitaan ne. Ja yritetään saada Ensemonni. Tai sitten joku monni. Joku ihme devimonni, en mä tiedä. Joku siitä tulee. Mut joo. Se voi olla mitä vain. Voisko se olla jo pittomonni? En mä tiedä. Se on varmaan Maija Vilkkumaa monni. Mut katsotaan. Joo. Kyllä. Mut meillä on jo tosiaan, me ei tiedetä mitään, mut meillä on jo toinen fiksattu ja toinen on korkeana. Eli ei meidän tähänkään tarvitse sijoittaa näitä meidän ihmeellisiä näitä. Ei tarvitse saada tietää, että mitä me laaditaan näin, koska me kyllä joka tapauksessa saadaan se muutettua. Kyllä. Mikä säkeli se? Minä olen elävä olento. Etkö ymmärrä, että digimonit ovat eläviä olentoja? No kyllä minä sen tiiin. Et sinä tiedä mistään mitään, perhana. Älä sanaa saakeli alas sillä mutut. 40 levelinen! Olen voimakas. Minä olen maailman vahvin digimon kesyttäjä. Kukaan ei pärjää minun vahvuutelleen. Kukaan! Ei. Sano ei. Seksi Seppo monille. Joulupukki karvainen. Hirmuinen. Lihava. Olento. Sellainen. Se on. Joulupukki on karvainen. Olento. Sen huomasin eilen mä. Sen huomasin ja vieraisin. Ja itkin kovasti. Voi ei. Miten kamalaa se olisi. Joka tällä laulaa, en mä tiedä. Voi ei. Ei. Usko, toivo, rakka, turpakin. Usko, toivo, rakkaus. Se on elämän tarkoituksemme. Usko, toivo, rakka, uus. Konechkonechne. Na.
Joo, mä en siinä, anteeksi, että mä olen erittäin nopea näissä mun jutuissa, mutta kun mun täytyy miettiä elämän tarkoitus. Joo, ihan sama, säästetään vielä näitä meidän pisteitämme vielä tulevaisuutta varten. Oletko sinä ikinä matkustanut tulevaisuuteen, hieno homma? Jumbi wa ika? Syöttekö liikaa? Se on hyvä homma. Syödähän lisää, eikö nyt? Treenataan lisää. Treenataan niin kovasti, että ihan itkettää pipi. Ämpöitä molemmille on niin paljon, että huhhuh. Huhhuh vain tuntuu. Saa vaan sanoa, että huhhuh. Kun tulee niin paljon ämpöitä, että huhhuh. Enkä lopu ämpö muuten kesken. Väsyttääkö? Pidetään lepotauko. Leposo. Joo, levätkää lupa. Sinun partnerisi ovat digimoneja. Uskoo toivoa kuolemaa, okei. Okay. Jumbi wa ika? Voi jumalauta, minä tuotan suu auki tälle, mutta ei hyvä, että tää tapahtuu. Voi jumalauta. Voi jumpe. Voi persekka. Persekka! Okei, otetaan ihan iisistä. Okei. Tämä käy minulle oikein hyvin saakeli. Helvetti viekö. Voi jumalauta, syys ihan oikeesti. Limppu, ole hiljaa. Turpeltu, kato nytkö sä tossa. Sä häiritsit mun keskittymistä. Anteeks vaan kovasti sitten. Joo, minä lähetän sitten. En lähde mihinkään. Ei sitten. Ei lähetä sitten niin. Mm-hmm. Ei sitten lähetä joo. Otetaan pois. Seuraavaksi tuosta otamme O-kirjaimen tai nolla mikäli. Onko nälkää? Oliko meillä on rahkapullia? Mä en löydä tätä tietoa. 15 tonnia. Käydäänkö me ravintolassa? Käydään ravintolassa, pierasse. Tykkätkö sinä käydä koskaan ravintolassa? Sepä ikävää. En ois halunnutkaan mennä sun kanssa sinne. Hahahaha. Okei. Noniin. Mitäs syödään? Odetaan. Oho, meinasin mennä puhumaan tentomonia, mutta se on mun tentom. Haluatko sinä ajua, kun olen lappumonni? Tänään on keskiviikko. Puoleen hintaan. Oho, katos vaan. Hyvä, että tultiin tänne. Onkos täällä jotain... Eikö täällä ole mitään sakeli... Sulla ei ole mitään, mitä mä haluan. Mä tarvin niinkun... Eikö joo? Eikö ei mitään? No, nää nostaa meidän statsoja hyvin. Joo, okei. Okay. Kai. Niin, kyllä. Pada-pada. Pada-pada-da-da. Joo, tuommoinen vaikka. Sit syödetään tuommonen vaikka. Noin, ne on täynnä. Tosi, niin, ois kyllä pitänyt, no joo. Treenausbuffit ois kyllä pitänyt hommata, mutta no ihan sama meni. Hei, mitä väliä? Mitä väliä? Niin, sitten vähän lisää reenataan. Mitähän sitten reenattais? Kuinka saimme teistä maailman mahtavien digimonit? Hei, valitaan Limpulle nämä attack-skillit. Makkujappu. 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 Yeah. Oh yeah, that's right, bitch. Maku, pappu, joo. Hiljaa. Hatsimerisa. Otetaan nyt ihan sitten oman pään mukaan, koska meillä ei ole ruokapuffia missään, niin... Mitä mä haluisin laittaa? No Limpulle voidaan laittaa. No siis. Pistetähän tuota staminaa vielä lisää, että se menee yli... Ylitse ton 500 sen. Ja Tsimpukalle me pistämme ehdottomasti... Nopeus on jäänyt vähän jälkeen muista, niin pistetään nopeutta. Kyllä. Kyllä se näin vaan on, että huppu. Tota! Milloinhan ne aikoo muuttua? Syöttämä auttaa takuu varmasti! Sikkari Naruto. Jopa joo. Jopas jotain joo. Joo, man, Chicago. Sitten voitais... No siis... Mitä pistettäis? Ois ideaata siis...
Wisdomi pistetään tosta yli 400 sen. Hyvä. Ja Tsimpukalle me pistämme ehdottomasti. Pistämme pisteen iin päälle. Eikö niin? Mm-hmm. Näin on. Jokaisella meistä. Karvainen. Seksiseppo. Kaapissa on. No okei. Okay. Sadaa! Mennään kakalle! Hyi! Väk! Ällättävä oksetus. Stärsa? Stärsa sama. Okei. Sturaikku sama. Sadaa! Ja sitten oletaan Nokosille. Hyvää yötä. Nukukaa oikein loistavasti. Seuraavassa jaksossa me vierasta. Mut joo, joo, kyllä. Koko kiekuu! Ja sitten syökästä vielä. Mut tosiaan, tämä oli nyt sitten vähän tällaista. Me ei saatu... Oh, ei mä halua tätä nukkua. Niin tota, no joo. Eli tätä, joo. Me jatkamme sitten seuraavassa jaksossa treenaamista, sillä tämä alkaa olemaan pikkuhiljaa tässä. Pulukassa tämä homma. Joo. Kohan taimuta. Kohangangangangang. Kiitos. Vai joku. Sitten vielä. Vihreitä sieniä. Minä en pidä tästä, en pidä siitä. Kuulepas nyt, sinun täytyy syödä se, kun minä sanon, että sä syöt sen, niin sä syöt se. Angemon, Rolmon. Harahittakana. Noin. Sillä lailla. Pa. Spadaboom. Spadabam. Spidibom. Piti pam pam. Usko toivo kuolema. Joo, no niin. No semmonen homma sitten. Et kiitos tosiaan kun kahtoit. Nähdään seuraavassa. Se on hyvästi ja moi. Hei morei. Hei hei persikka. Moi persikka. Hei hei. Kato kun näette niinku sulomunilla on tämmöset hienot korvat on päässä. Minulla ei ole korvat päässä. Siellä on korvat päässä. Limppu, susta on tullut ilkikurinen ilkikurisuus. Haha. Se on niinku tsukaimo, joka on vaan maalattu keltaiseksi. Minä en ole keltainen, minä olen oras. Sä oot kelta. Ihan sama, saakeli, mulla on sama. No mitä ihmettä, no niin. Joo, hei, moi.